No nyt. Laput! Jokerit! Jokerit! Hei, tää on hirveä kiva, mie tykkään kassoa, mutta tuota... Kun mie en ymmärrä, mitä, missä se pallo, kun mie näen sitä palloa. Ei se oo pallo, se on kiekko. No kiekko, miltä on mikä hyvä, mutta se häviää miltä no, aina. No tuolla menee. Kato! Nyt tuota tuo kahdeksikko, kato! Se työnnettiin tuonne seinää vasten. Miten ne tuolla viisiin survoo ihmisen? Päästäkää se vappaaks! Se kuuluu se on, tähän peliin, se on taklaus. Se on niin sulonen. Pois se maila irti siitä mahasta! Tässä olisi tuo pallokaa, niin se työs mailalla täältä. Nyt pyydös tulla maali! Ai maailma, miten lähellä! Nyt päästä työntää, ne sortaa tuota kahdeksikkoa. Miten ne silviisi? Tuo hukkokaa tuo raitahukko. Hei, kato ennen. Vähän aikaa, rakas, kato. No kun ei nää tuo raitaukko, tuo tuomari ei nää mitään. Mietä on aaltoi, miksei oo aaltoi? Mietä on tehdä, mietin yhden aallon, teet siihen miukan saallon. No ei, elä nyt. Vähän tehdä. Miksei kukaan tee aaltoja? Tee siihen miukan, tehdään yks aaltoja. Niin uudestaan vielä. Saanko mie vähän lainaa? Kahdeksikko, mie on täällä! Kahdeksikko, mie on täällä! Älä ota pojalle. Kato nyt se nyt aalto! Minulla on nälkä, mietä on nakkimakkaroit! Kautsia nakkimakkaroit! Tossa on. Ei tarvitse tuoda mitään takaisin. Täällä ei saa syödä, että no, siellä. Osta paljon! Anteeksi poika, hei, missä nakkimakkaroit?